tykkään ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laittuu. Onpas komia ilma. Oikein keväänen keli. No niin, ei muuta kuin hyvää päivää vaan kaikille. Ja joo, tosiaan tossa eilen tein vähän erilaisen videon tossa tossa on vähän meikäläisellä niin monenlaista juttua tossa mun kanavalla, että se on niinku tarkoitus olla kuitenkin niinku taksivesku, että painottua tähän tavallaan mun taksiajoon ja näihin taksiin liittyviin juttuihin, mutta mulla on niin paljon niin monenlaista juttua tossa, että mä voisin tehdä jokaista oman kanavan, mutta niin toivottavasti tilaajat ymmärtää, että se on sellainen monipuolinen sekakanava vähän, että missä on kaikenlaista meikäläisen härmänjätkän elämää, mikä oli alun perinkin oli kanavan tarkoitus ja nimi, että se kuvaa meikäläisen elämää, mitä kaikenlaista taksivesku touhaa. Ja taksivesku tuli nyt sitten myöhemmin tässä nimeksi ja kryptovaluutosta tein sinne videon tuosta tosiaan, kun Bitcoinin kurssi putosi tuossa ja se purotkolikkojen arvot lähinnä tuossa, ja nyt on pientä nousua taas havaittavissa ja mä ajattelin, että mä teen niinku monenlaista videoa, kontenttia tonne, että nämä on ihan huumorimielellä tehtyjä juttuja, nämä sinne tällaiset nämä maisteluvideot ja tällä hetkellä muut kauppakassit ja tällä hetkellä se ei ole niinku päätarkoitus olla kanavalla. Se on vähän sitä muutakin virikettä tuloa tavallaan tuosta huumoria siihen, kun meikäläinen lämmittelee tuolla airfryerille ihan jotain kananmunia ja lihapiirakkaa ja makkaraa ja tämmöistä. Nehän on perusjuttuja, helppoa hommaa. Ei taitaa olla Masterchef siihen hommaan. Mutta ne on ihan tarkoitettu vähän sellaiseksi niinku vähän lisämausteeksi pilkettä silmäkulmaan tuolle kanavalle. Ja samoin tuokin, että joskus vähän ottaa siinä vähän lonkeroa ja maistelua sipsiä ja vähän kaljaa joskus. Ne on kaikki sellaista pientä piristystä vaan kanavalle. Se ei ole tarkoitus olla niinku se pääaihe siinä kanavalla. Ja taksihommat on niinku se pääasia. Joo, tosiaan tää taksihomma on nyt on niinku ollut tää tarkoitus, tää taksivesku, tää kanava. Ja mä oon nyt tehnyt kaikenlaista muuta huumorihommaa, huumorimielessä kaikenlaista maistelua sinne ynnä muuta tällaista sakia juttua, että niitä ei kannata ottaa liian vakavasti. Ja sitten mä teen ihan asiavideotakin sinne aurinkopaneelien tuottoa. Nyt mä laitan siitä videon teille. Tai laitan videon teille siitä hommasta, mitä huhtikuun alusta on ollut nyt tuottua aurinkopaneeleilla. Ihan tällaisia kryptovideotakin tuossa, mitä tällä hetkellä kurssissa tapahtuu ja Bitcoin on laskenut kurssit tuossa ja vetänyt muukin kolikot perässään alas ja nyt on pientä nousua taas havaittavissa onneksi ja mä teen monenlaista videoa nyt kontenttia tässä tosiaan taksivesku kanava on niinku tarkoitus olla pääasiallisesti tätä ajoa ja kuvata tavallaan näitä kelakyytejä ja tällaista, ja sitten nämä kaikki muut on lisämausetta siihen, kaikki tosiaan taksiveskun keittiössä hommat ja nämä, niin ne on kaikki niinku sellaista tarkoituksella tehtyä huumoria siihen, että kanavalla olisi vähän muutakin niin säpinää, että ne ei ole niinku tarkoitettu olla päähommana siellä. Niin, kaupustuin käyty. Ensi esitys
eilisen aurinkopaneelin virjailun esitys tässä taustalla. Kela on täällä kolmantena. Vapaan odotellaan huomista kyytiin. Käyn ajella ja asiakkaat vaihtuu. Joka päivä taksin ratissa vain laihtuu.